Joo, täällä ollaan Citiccar-remonttia tekemässä. Näkyykää se sitten. Se sottaa tämän verran kiinni. Niin. Tässä on nuo yläpään kääntölaakerit vaattu tähän. Tässä on ollut semmonen, että se aina kääntäessä paukkuu tuo jousen. Ja on paukuttanut jo ihan hetken aikaa. On ne asua tuossa hyllyssä ollut, vaikka ei ole joutanut vaihtamaan. Mä toiselle puolelle vaihtan ehkä viime kesänä jone, mutta. Ja me toista puolella vielä joutanut, niin mä tarvitsen kokeilla saisiko tämä. Mä oon kiinni kävies näköjään. Täällä vaan hyllyt kävies käydä. Se aakkeet. Mä yleensä on kyllä ihan kohtuullisen topakas kiinni. Perkele, kun se mahtuu. Mahtuu se kuitenkin. Niin. Tässä on iskari poostata tosiaan. Ja tuossa toisella puolella on minun mielestä ihan helppo ollut se yläpääsuohan, mutta täällä on pikkusen hankalampi. Hankalampi, kun täällä on sulakerasia äessä sisäpuolella. Ja kyllä sekin tuo alamuovin, kun ottaa tuota pois. Ja. Sitä kautta sitten, niin kyllä se siltä näkyy lähtee. Pikkusen nuo hilveettiä heitin noihin pultteihin. Nyt on vähän kuten se. Tää pitäis kerätä liuottelemaan ensin. Aivan, että siitä olisi ottaa hyötyä sitä olla, kun remontit aloittaa, niin siinä vaiheessa mä leikkiä se jasmaa. Että kestää sinne vahveen. Katsotaan löytäisikö sieltä nyt se laakari, että siinä poltit irrottelee tätä. Vilkastaa sitten kun sua on tuo iskari kättä, että miten sillä löytyy. Löytyykö niin? On se kyllä semmosen niitu, että kykkii koiraluut laivan poikki. Se on vähän ehkä suottanut pientä ääntä antaa. Sitten se koiraluu vaihtaa seuraavalla kerralla sitten sinne. Tämä muuten on yllättävän hyvästi kestänyt, kun minä aina välillä katsellut vähän toisenlaista pakuokki, kun oikeastaan tarvetta olisi pikkusen isommalle. Lähinnä korkeammalle minä tykkäsin, että tulee mahtuu seisomaan tuolla kontissa. Tuo matala malli. Matala malli, niin se ei mahdu seisomaan meikäläinen. Mä tuosta huoltoautovirkkaa ajia tämän. En oo kehannut edes hyllyjä ruveta tekemään eikä mitään, kun ympässä siellä. Siellä kun ei sitä kuitenkaan voi oikeesti tehdä mitään, joku Marsa lukee. Niin. Arvelin, että jos sais tätä vaihdettua, tämä en vielä tiedä mikä se on. Tämmönen näppärä hyvä. Niin kuin sanottu, hyvä ja halpa. Kahta auto kyllä on osto. Niin minkäs tää sitten laittaa seuraavaksi? Oikein, että laittaisiko se pykälletään uudemman tämmösen vai vaihtaisiko ransittiin vai? Kun se nelivettä on kaipaa. En tiedä uskaltaisiko nelivetä ransitista laittaa. En oo hirveästi hyvää kuuluu. En oo toisaalta kyllä hirveästi huonoa kuuluu. Ransitin nelivestä.
katsotaan onkohan se halteksiveto. Onhan se varmaan on. Joku sen tyyppinen. Niin, ainakin mitä on se nettiä tutkaillut, niin tuntuu olevan, että se ilmeisesti semmonen aika äkkiottona, kun se kytkeytyy niinku hirveellä voimalla aina, että se sitten vähän niinku poksattelee se neliveto vielä ja pois, että en tiedä sitten. Kokemusta itselle. Jaasessahan se on idiotti varmaan tuo neliveto, mutta minä en muuten tykkää sitä hiasesta yhtään. Se on niin, ei niin sanotusti meikäläinen geometrille käy se ajo-asento. Se on ihan järkyttävää ajia. Semmonen työkonehan se tietysti vähän on. Että siltä nyt voi liikoja ottaakaan siltä autolta, mutta ei vaan yksinkertaisesti siis. Se on vähän semmonen olo tulla, että pitää polvessuussa ajia. Joo, katsotaan miten se tuolta sisäpuolelta nähtiin. Joo, teillä tosiaan sisäpuolelta pitää tuo ratialusmuovi ottaa pois tästä sulakerasian kohdalta ja se tulee johtonipun takana nyt sitten tuo iskari yläpiä tavallaan tuolta ja se on 16 milli avaimella. Miten näkisiköhän tuosta sinne vähän sen näkyy, niin pikkusen nyt niin siellä ne on, tuossa näkyy tuo yksi pultti näkyy tuossa. Toinen on tuossa vieressä ja sitten tuolla takakulmalla vielä kolmas pultti, niin ne pitäisi ne sieltä suoha poikkeen ja että mä niinku silleen, kun mä johot repii kaikki tulla poikkeen, niin kyllä sinne pitäisi mahtua. No joo, josko se siinä pysyisi tuo kamera. On tänne pulttien luokke suoraan en ja mitään, mutta käsi peittää. Siitäpä sitä. Oskohan niin hepellä laittaa aakkis ihan suoraan. Tämä on jo ihan enempi kuin 100 jänistä, josta mä oon aakkeen sorralla. Näin se perkele aakki. Johto joo päissä. Minnekähän asain. Eihän se sinnekään. Eihän se sinnekään. No, viputellaan täällä. Toiselle puolelle taas tosiaan betonivellä vaihtaa vielä kanssa. En muista yhtä minkälainen se sitikossa oli ollut. Lähteekö se yhtä näppärästi tuo betoniväli irti niin kuin esimerkiksi vakkilaasissa, että kun muljaa tuossa betonin pois sieltä ja maalla puutillaan ampuu sitten sen varsinaisen nivelen irti sitten. Ihan huippusysteemi tehty vakkilaisiin siinä. Siinä ei tarvitse nujuuta, mutta näissäkin vehkeisesti joutuu jollain betonsaralla ja millekin pitää mennä niitä pakkia, niin ei oo enää sitten. Ja kaikista kun ei oo oikein suunniteltu sitä, että niitä vaihdettaisiin, vaan se vaihdetaan se koko betari. Pääsääntöisesti kaikki saa, mutta varsinkin alkuperäiset sokaat on aina sitten olla semmosia kantikkaita ja muuta, että ne ei enää ainakaan lähde irti, että voihan suutakin paikalle, mutta pillille kun pottaa se vanha nivelen pois siitä, niin lähteehän se sitten. Aion vastustamaan poltti. Mikähän mennään ne kierteet vielä. Minnekä se oikein kamppaa? Jonnekinhan se kamppaisi. Hitto kun täällä mennään. Mistä minä tuon rääkäys? Kun on jatko, olisi kyllä kovaa sanaa täällä.
En taida jaksaa hakea, jos lähtis niin. Se toriin pitäisi pikkusen ruveta remonttia tekemään, mutta ei nyt varsinaisesti remonttia, mutta semmoista päivitystä, niin virtalukko vaihtaa semmoiseen tosi 3 asentoissa. Se on starttiasento suoraan siinä virtalukossa, kun storissahan on se käynnistysnappi. Nappi itsessään, niin erikseen ja sitten se virtalukko erikseen, niin ajattelin päivittää semmossa, mikä sitten on se starttiasentokin suoraan siinä virtalukossa. Minäpäs kokkeilen, mä oon juttua poikkeen. Tuohon pajaan päivälle tuonne, niin katsotaan siellä sitten lisää. Mitä se? Onko siellä vikkoa tuossa laakerissa vai eikä siinä ole vikkoa? Niin. Jatketaan sieltä sitten. Otahan lähteekö se sieltä? Raapata auki se. Kyllä ainakin tämä iskari niin kuin mainekin. Tuskin on tämä koko iskarekka ihan hirveän hyvässä hengissä. Mutta joo, katsotaan. Puhuin sitä viimeistä. Ihan tuonne pöydässä. Otetaan sieltä sitten katsoa. Oliko mulla kaikki työkalut, kun tuli tuonne toiseen paikkaan? Joo, joo, tää on viinemmäs niin. Rasva. Rasta, mutta ei tietenkään mitään tullut. No niin. Ois sen kiva. Joo, saisikohan se vaikka tuolla. Siitähän se meidän pitää kokeilla. Päätetty syy, koska tämä on parempi. Se on tässä kyllä parempi tänne päin. Kokeillaan ottaa tämä näin. Ottaako pekoo paikalla? On kyllä vieläkin aika paljon. Ei ota mennä se vasta. Sitten mikä se tämä on 2-2 tasana. Tuolla pikkusen vasta. Hyvä, että saa auki. Nyt kun vertaa tässä. Ne on hieno.
ulos vetää. Täällä on näköjään tämä tiivisteehjä. Sinne pitäisi tulla tuossa uudessa sarjassa tämäkin kumitiiviste mukaan. No, on ihan umpijumissa. Eli voi sanoa, että problem solved. Joo, pitää nuo puhuistella. Teräsharja. Käännetäänpäs tuota pikkusen. Kästi. Sen näköinen on se. Voisiko tuosta polvekkeen kokonaan. Joo. Pitää puhistella tämän. Kun sehän se näissä on, kun vaikka siinä on tuo paljon tiivisti alarinnan, mutta kun vettähän se mennään taakse tuo laakeri, kun tämä on tämmönen, kun se on tuonne asennettuna näin, niin tämähän kerää tämä kaakela kanssa pakka ja päivänä. Niin taas onhan se sitten. Sehän ei sille se hirveän pitkäikäinen loppuun kukkoo, että kyllä se niinku hyvänä pysyy varmaan jo, niin voi aina, mutta kyllähän se körky sinne osuu vaan näin. Se on varsin hyvä. Tuollakin rösti oikein. Taas riippuu olemmaksi ja melkein loppuun. Joo. Joku ei käytännön merkitystä ole tuolla, kun se ei tuohon laagerielämään on paljon millään. Sitä voi jo heittää takaisin sinne. Vielä kun nyt se olisi oikeasti asennossa siitä. Ja sitten katsotaanpas. Tämä on uusi laakeri. Mä Asko otan tekeille. En tiedä. Minkälaatuinen oikeasti ja onko tämäkin. Ranskassa on tämä näköjään. Mutta tuo on monessa jutussa on minun mielestä tuo Asko otan laakeri laatu laskenut hirveästi. Eikä oo enää semmoinen niinku ollut ennen vanhaa. Appa kun ostin, niin tiesi, että se tullopi niin sanotusti kuntoon, mutta ei nykyisellä enää. No, tämähän pyörii nätisti. Ja laitetaan tuo uusi tiivistekin, kun se nyt kerran mukana tuli. Kai se sinällään vikko otta samanassakaan. Että ei sen puolella. Näinhän se siihen pitäisi istua. Tämä pitäisi istua tähän hyvin pitkältikin näin. Minä teen semmosen jutun vielä, että minä heitän pikkusen PP2 vaseeliinia tuonne kaveriksi. Niin se pikkusen mukavammin. Voi ehkä jatkaa sitä se ikkää tai sitten se ei jatka. Katsotiin. Hyvästi sinne ja taian kyllä tehdä tällekin kumitiivistä, niin kyllä se on. Koska tämä nyt kestäisi tätä vasukkota, niin heitetään tuukki vielä. Vaseeliini tuonne väliin. Se sitä kosteutta sit olisi edes pikkusen siitä ja sitten lyödään tämä. Pysyy siinä minun nätisti.
Tai jo vielä. Heitetään niin väliin. Se on aikaisempaa kokemusta tästä, että aattako vaan ei aata, mutta okei. Joten tuntuu, että se ei nyt sitten niin helposti se kosteus menee tästä suoraan tuonne laakereihin väliin ja sama niin kuin sitten nyt tämä täältä pölytiivisteen tieltä välistä ja vaikka sinne vähän menisi kostetta, niin se pysähtyisi siihen rasvaan. Eikä sitten tuonne suoraan pääse sinne laakeriin sisään. Että tässähän on sekin huono puolihan tässä on olemassa, että nyt kun tänne tulee sitä pölyä, niin se toimii kuin hiomatahna siellä. Niin sen takia ei tosiaan voi sanoa, että onko pahempi vai parempi, mutta tämä kun on oma raato tämä niin sitä voi kokeilla. Niin. Eipä siinä ole sen kummempaa. Lykästään tämä takaisin nippuun. Täälläkin on tätä likaa aika paljon, niin pistetään sekin vielä puhtaaksi. Ja tästä seuraava harjalla vettä siihen nyt vaseeliin. EP2 ja leikkeen joka paikka. Nyt on sillekin vaseeliinit välissä. Siihenhän se näyttäisi asettua. Suohan nuo rikaatkin. Se lero pitää pystyssä. Mutta tänne noin kävi. Syisikö se siinä hetken aikaa? Senhän pitäisi tarttua nyt käytännössä katsoa sitten siihen. Ihan tullut kaadasta. Kyllä vaikka ei karkko mihinkään se pitää. Tosiaan tämä Iskarin kumu ihan tällä on ihan sekö, että tuo pohjallinen kumu se on sellainen vaahtunut. Eipä nyt sattu. Vähän remonttia tulee. Jäätön. Se kohdalla. Muotokaasi hyllyi. Tiiä vaikka löytää. Siinä katse nyt sitten. Eikä siinä kun se vaan pitää lyödä takaisin sinne mistä on tullutkin. Se ihan hyvästi se kääntyy. Joo, lähdetäänpä takaisin sinne autoluokkaan. Tosiaan on 2 näitä pajoja. Niin nämä on vähän niinku 2 pajan loukussa tällä hetkellä. Mutta toinen paja on vähän kesken vielä, tai itse asiassa aika paljonkin kesken. Se on isompi. Katsotaan sitä joskus vaikka, että minkä näköinen se on, mutta se on semmoinen 154. Se paja ja
Sitten mulla on tässä tämmönen 2 auton liittymä toinen poja, missä mulla on tällä hetkellä vielä niin suuri osa tämmöisestä nippelityökaluista niin on tiellä ja isossa pajassakin on minä sillä jo remonttia tehnyt ja siellä on sitten niin hitsauskoneet ja kaikki sen semmoset pääasiassa on siellä, mutta olen kuitenkin pyrkinyt, että mä pienessä pajassa minä niin tein niin pitkälle kuin mahdollista, mutta tuo pakettiauto kun ei mahdu nyt sitten tuohon tänne pajoon sisälle, niin sen takia mulla on nyt sitten siellä se purettuna ja täällä pajassa minä joudun käymään tämän tänässä. Että pajojen välillä nyt ei ole kuin 30 metriä matkaa, 30 metriä, niin ei nyt suurta ongelmaa ole. Mutta kyllähän se vähän tympässä on aina kävellä. Varsinkin sitten jos isompaa remonttia rupeaa tekemään, niin se riittää tuonne pajoon ja suurin osa työkaluista on vielä pajassa. Helposti sitten tulla huoltoautolla suoraan, tai kaikki mitä tarvii. Niin siihen ja päräyttää senkin sinne pajoon, niin sitten on kaikki työkalut siinä järjellä. Mutta joo, lähdetään tosiaan sinne ilman pakoilleen.